Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja nyt katsellaan tuhannen tilaajan spesiaalia. Tätä tuhannen tilaajan rajapyykkiä piti juhlistaa jo toukokuussa, mutta mä otin pieleen menneiden otosten editoinnista itselleni niin iso uraka, että ehti mennä 2000 tilaajaa rikki ennen kuin tuli valmista. Aika paljon kieltämättä hävettää, mutta toisaalta en mä halua antaa itsestäni niin monelle poliitikolle tyypillistä kiillotettua ja virheetöntä kuvaa, vaan mulla on tärkeää, että te ymmärrätte mun olevan ihan tavallinen kuolevainen ja elävä aivan tavallista elämää tällä linssin takana. Ei muuta kuin nautinnollista elokuva-iltaa. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Moro! Mun nimi on Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaisen ja bläpp. Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet liittyen Delfiinigeittiin. Ehkä asiasta ei tiedotettu, koska ei haluttu kaikennäköisiä hipiretaleita pyöriä sinne renkaisiin ja estää koko hitoa operaation tapahtuminen. Kun mä eka kerran kuulin tästä kohusta, niin ajattelin, että no ehkäpä delfiinit haluttiin siirtää yöllä, koska silloin ei ole ruuhkaa. Voi perse. Kss. No voi että. Tuossa sitä. Ja näin. Kato pullu tuon. Kato tuon. Näin. Pullulta terveisiä. Ja sillä taattiin, että vittu. Ajatuskaikki. Kuka tietää, mitkä preferenssit. Oletteko huomannut, että mitä tulee osinkoihin, irtisanomisiin, työllistämiseen? Vittu, miksi mä napsutan tää paska? Joo. Joo. Eikä sitä narinaa kuulu nytkään oikeudenmukaisuudesta puhuvilta sosialistipuolueilta, kun verovapautta nauttiva VVO, siitä huolimatta, että sillä on vaan 10% kaikista on. Vittu, ei tätä saa rakennettua talous. Ja elä säikö. Rasismin rikoslakiin kampanja on eräiden kansalaisaktiivien. Miksi mä puhuttelet? Ja nyt sitten tietyt piirit ennen oikeusasteiden käsittelyä tai poliisin tutkinnan päättymistä. Perkele. Ja ymmärrähän mä ihmisten tuohtumuksen ja tunnereaktion. Kyllä tommonen. Vittu, miten vitussa tänään vitu vaikea. Normaali suomalainen vasemmistopuolue. Blep. Nimenomaan totalitarismissa. Vittu, onko tääs päin? No voi Pullerson. Tuuks sä? Elä vielä. Tänään mä esittelen teille Pulu. Eläpä räpsi siinä nyt. Joo, mutta kun sua ei nyt tarvita tähän. Eläkä puske sitä hyps. Oikeastaan kuluttaja maksaa kaikista paljon vähemmän ja palvelumahdollisuudet on paljon paremmat kuin aikaisemmin. Ei vittu, ei se mene. Jälkikasvusta huolehtimista ja heille paremman tulevaisuuden rakentamista pidetään yleisesti ottaen vanhempien moraalisena velvollisuutena ja aika tinkimättömänä hyveenä. Voi vittu! Pulla siinä.
Moro, mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun ehdottoman oikeita totuuden. Hei, pulu, heppä. Pois siitä. Tjöp. Persut ja Trumpit ja Brexitit. Jossa asiakkaan ruokaan sylkemisestä twiitannut työntekijä sai julkisen ajojahdin ajojahdin päätteeksi. Kaiken näköistä älytöntä, jolla ei ollut mitään tekemistä tämän asian kanssa. No olihan sillä nyt kyllä tekemistä. Tällaisena, että se harkintakyky saattaa hetkellisesti pettää kenestä tahansa meistä. Keneltä tahansa meistä. Jos nimenomaan feminismi on se syy mieheyden ja isyyden muutokseen, kaikki tässä kohussa olevat asiat liittyy Sipilä omistaneen osuen Ylempää toimittaja Jääskeläinen sanoi, että tää vittu saatana. Ei oo ymmärtänyt, mikä totuuden ja sepitteen ja vaikkei Moisesta ollut missään vaiheessa mitään näyttöä. Mikä sillä on? Mutta myös ja samalla loppu se naurettava kauhun tasapaino. Mitä vittua? Perustuu siihen, että jaetaan erilaista valtion rahaa. Jos te haluatte vähemmän poliittista korruptiota, vähemmän poliittista ohjausta ja vähemmän verorahojen tuhlausta, niin vittu. Mä itekin lankesin miinaan ja Helsingissä tai pääkaupunkiseudulla yleisestikin asun. %40 opintolainahyvitys ei nouse. Tää opintolaina vittua. Tää opintolaina sun opiskeluiden aikana. Tän parempaa rahoitustiidiä ja teille opintolainasta itkeville tyypeille siitäkin suuri osa hyvitetään. Vittu. Mutta nyt ne tietysti, vaikka koko tulorajojen poistaminen olisi mun mielestä äärimmäisen järkää. Ja USA-järjestelmässä 650 euroa kuukaudessa. Joten mun on tuommosia lainasummia. Siinäpä ensimmäinen satsi. Näitä klippejä on jemmassa ainakin puoli tuntia, joten päästään ainakin 3000 tilaajaa ennen kuin tarvitsee keksiä uusia juonia. Mutta niiden uusien juonien keksimiseksi mä tarvitsen teidän toiveita. Joskus tulevaisuudessa mä teen ainakin säännölliset live-tapaamiset ja jos väki haluaa tietää musta henkilönä enemmän, niin kysymyksiä voi jättää tuohon alle. Tehdään niitä questions and answers videoita sitten joskus myöhemmin. Mutta jos jotain muuta spesiaalia ootte vailla, niin jättäkää ehdotukset tuohon alle, niin pistetään korvan taakse. 2000 tilaajan spesiaali tulee tässä lähiaikoina ja sen jälkeen ei muuta kuin seuraavan 1000. Se on moro. No niin. Super.
Onko siinä hetke? Iskä kato puhuu tuohon kameralle pienen hetken. Niin, tässä emme kuin minuutti. Onko koskematta ne? Otakko tuosta... Otakko Tassulan tarinoita? Häh? Otakko nää tuossa? Otakko nää Tassulan tarinoita? Iskellä ei mene tässä kuin minuutti. No. Hyvä. Älä pärään kylässä. Hei! Hei! Nää on sähkölaitteita, ei sun tarvitse näin ollut. Kiitos. Että se oli sitten tässä näin. Kaput. Videoltaan!